Kuinka ostaa ilmaista irtokarkkia? Eli kaveri. Eli ota kauha, valitse kevyimmät karkit, jotka on, nää on Hedelmänaperot. toisiksi kevyimpiä karkkeja. Nää on 4, ota 4. 4 kannattaa ottaa, se on yleensä aika varma, 4 tai 3 menee. No niin, sit puhaltaa sokerit pois. Karkit siihen. Katsotaan, se on 4. 4 grammaa, ei se on liikaa, otetaan 1 karkki pois. Näin. 2 grammaa. Mut vois vielä koittaa tänne. Voisin, joo, kokeile. Jos oikein puhuu, niin kannattaa vielä kokeilla. Joo, ota pois. Okay. Siitä lappu. Kaksi senttiä näkyy siinä. No niin, sit kiinnitetään noin irtokarkit tohon kuittiin. Tohon tarrapuolelle. Joo. Ne. Riippuu vähän myyjästä, että antaako se ostaa ilmaiseksi. Tällainen. Joo. Se on niin kätevä. Tai ei yhtään mitään. Niinpä. Taksista. Näin ilmaista karkkia. Onneksi S-Market tarjoaa meille joka ilta ilmaiset karkit. Ciao.